No niin, sitten ollaan päästy taas tänne ja meillä on täällä Ilmajoen joukkueen viestinviejä. Miltä osuudelta sä olit? Ilmajoki kakkosen aloittaja. Aloittaja. No niin, minkälainen rata oli suunnista? Sitä on kysytty nyt monelta ja tässä kerätään semmoista kollaasia siitä, että mitä porukka on mieltä aiheesta tästä radasta. Että oliko helppo suunnistaa, oliko vaikeita paikkoja ja oliko helposti luettavaa maastoa ja pystyykö siellä hyvin juoksemaan? No, pojan kanssa käytiin aamulla nuorisoviestissä lämmittelemässä hommaa. Ja mä tiesin entuudestaan, että aikamoista puskaa on tarjolla. Ja täytyy sanoa, että kun se töitä teki, rasti tuli vastaan. Mutta paremminkin olisi voinut mennä. Kyllä. Ollaan rehellisiä. Mitä sä veikkaat itse näin niin kuin kilpakumppaneistasi ja muista joukkueista, että kuka sieltä sitten nyt tämän viestin vie kotia? Katsotaan viesti ensin loppuun ja sitten kun ankkuri on maalis, niin ollaan viisaampia. Kyllä. Haluatko sanoa vielä Kurikkaliven katsojille jotain terveisiä? Ehdottomasti olisi kannattanut tulla tänne katsomaan. Tämä on hieno laji, hieno paikka, hyvin tehty järjestelyt, mutta katsokaa TVn kautta, toimii se niinkin. Kiitos sulle. Kiitoksia.